Oli ihan normipäivä. Olin koneella chillaamassa vaan ja sitten mä kuulin viestin Discordista. Ja tietenkin mä päätin joinata tuolle servulle. Ja näin se sitten alkoi. Eli siis mä olin unohtanut kuvaa koko servun aikana. Joten mä näytän teille pari kuvaa, jota mä olin ottanut. Tässä mä sain itselleni Masen ja Settiimeläiselle Netherite-fullit. Ei, milloin me tehdään se trade? En mä tiedä, mun pitää hankkia kyllä ne tavarat siihen. Okay. Mikä toi harmaa asia tuolla? Mä näen sun nametäkin tuolla ylhäällä. Näet vai? Onks tää sun base? Oota, älä tuho mitään. Mä haluan tulla sinne katsomaan sitä. Joo, oota. Joo, täs. Ui. Sitten oli loppueventin aika. 3, 2, 1. Mihin se meni? Säijä meni. Au. Ei vitsi. Au. Ei vitsi, fantoit. Mitä? Joo, se oli vähän lähellä. Au. En mäkään osunut. Kuuluuks nyt mulle hetken? Joo, kuuluu. Ei niin. Ei vitsi. Kun nämä windit ei toimi. Vitsi! Kiitos! Siis Panda, kato! Tää ei toimi! No nyt toimii. Tää on niin pepus, kun tää ei välillä toimii. Au, otin puoli HP tosta tämä. Siis oikeesti tää on niin huono! Mä ehdin osu siihen yhden kerran. Kiitos Vindi, teleportasin taaksepäin. Au. Mun menee 2 windcharge, nyt 3, että mä pääsen ylös, niin tää on tosi reilu, hei. Lake, näet sä? Siis mikä anti-cheatti sulla on, että tää lagaa näin paljon? No mä voin laittaa sen sitten. Miten mun Fireressu ei toimi? Hetkone. Oi. No se oli hienosti käytetty toteemi, hei.
Hei, sä katsot Elytramasee, me sovittiin, että ei Elytramasee. Eikö mä leihin ilmaan ja muutenkaan sä oot parempi niin. Sillä ei ole mitään merkitystä. Peekaboo! Joo, GG. Päätin kuitenkin antaa se 10 € Salaman myrskylle.